Sullahan näyttää olevan piha jo ihan kesäkunnossa. Muistan silloin, kun mä itse olin rippikoulussa ja Raamattu oli mulle hirveän kaukainen juttu ja semmoinen käsittämätön asia. Sitten mä rupesin rippikoulun jälkeen niin lukemaan Uutta testamenttia silleen ihan jakeelta ja mietin sitä, mitä mä luin. Ja se on jännä juttu, että tää kirja, tää sisältää hirveästi tietoa. Semmoista, mikä auttaa selviin elämässä ja auttaa löytämään oikean polun. Oot sä varma, että se polku, minkä sä oot valinnut, on just se sun polku? Se oikea polku? Kuulin tuossa radiossa, se oli mielestäni suomalainen kappale, ja siinä laulettiin, että Herra on mun moottori ja Pyhä Henki on sen potkuri. Lempi on mun bensiini, sydämestä sydämeen se virtaapi. Mä hirveästi rupesin miettimään, että se on just niin. Et mekin ollaan täällä sen takia, että me yritetään osoittaa sitä, että mekin välitetään. Mullakin on ollut semmosia hetkiä, että on ollut tosi vaikeeta. Mut sen on huomannut, että aina joku on ollut auttamassa. Kirjasta saa lohtua ja seurakunnasta saa tukea. Ja jos on paha olla ja on yksin ja on vaikeeta, niin siitä voi meille tulla puhumaan. Kiitos tästä ajasta. Ja kiitos kekseistä.